Kuultiin huhua, että Pirkkalasta löytyy Suomen ensimmäinen raskaampi sähkönosturiauto ja tultiin tänne VTA-tekniikalle kattoon sitä. Moi! Morjes, morjes! Minkämoinen konsepti täällä on tehty kasaan? Joo, eli tässä on täyssähkö Volvo FME meillä alustana ja siihen on sitten päällirakennettu tuommoinen 30 tonnimetrinen Palfingeri nosturi 6 hydraulisella jatkeella, 3-jatkoinen jipi siinä päässä. On hydraulinen vidssi löytyy nostopuomista ja henkilökorivarustus vielä EN280 korivarustus on nosturissa. Ja se on ensimmäinen täyssähköautoprojekti, mikä tässä ollaan tehty ja ollut mielenkiintoinen projekti ja vaikuttaa vallan hyvälle toi lopputulos kyllä. Ja niin kuin tuolla kyljessä lukee, niin taitaa olla Suomen ensimmäinen tällainen järeempi nosturi, mikä on tehty täyssähkökäyttöiseksi. Joo, kyllä se näin on. Mitä sitten myyjän kannalta, niin minkämoinen projekti oli tehdä sähköpaketti? No ei siinä, kyllähän sitä suunniteltiin aika paljon etukäteen ja näin, mutta ei se sitten loppujen lopuksi ihan hirveätä eroa tuohon perinteiseen dieselautoon nähden ole. Ja tämä on sitten tosiaan powerliftille menossa jossain vaiheessa pääkaupunkiseudulle ihan niin kuin oikeisiin töihin, että tämä ei ole enää demoauto. Joo, kyllä. Tämä lähtee töihin sitten tästä kyllä hyvinkin pian. Ja varmaan kun tämä lähtee liikkeelle, niin kun tuon äänettömyyden ja huolettomuuden kuulee ja kokee työmailla, niin luulisi, että rupeaa kiinnostaa vähän laajemminkin. No kyllä luulisi, että näitä kyllä mielellään tehdään lisää ja rohkeasti vaan kyselee, niin meiltä tarjousta kyllä tehdään sitten näistä päällirakenteista ja nostureista. Kuinka sitten muuten tällä hetkellä nosturikauppa, niin saako tehdä perinteisiin dieselautoihin tarjouksia? No pääasiassa vielä joo dieseleihin tehdään, mutta kyllä näihinkin on kiinnostusta koko ajan enemmän ja enemmän. Ja otetaan tuohon Pete on vähän enemmän perehtynyt tämän auton hydrauliikkaa tuohon rakenteeseen, niin jutellaan siitä vähän lisää. Kuinka tällainen sähköinen applikaatio niin kuin hydrauliikka-ammattilaisen silmin, niin minkä monen projekti oli? Siinä oli tietenkin dieselautohan erona se, että meillä ei ole sitä dieselin jyskettä peittämässä kaikkia hydrauliikan ääniä, niin se oli alkuun hieman aiheutti mietitystä, että kuinka järkyttävä ääni ja häiritsevä ääni se hydrauliikka tulee olemaan. Mutta lopputuloksena haven pumpulla, niin pumppu pyörii taustalla, ei pysty kuulemaan ennen kuin liikettä lähtee tekemään ja liikettäkin kun tekee, niin on aika, sanotaanko maltillinen tuo ääni. Joo, tässä ollaan nyt tyhjällä asfalttipihalla ja tuo ääni on melkein niin, että sitä ei tähänkään erota, niin kun mennään työmaaolosuhteisiin, niin se ei kyllä sitten varmasti kuulu enää sieltä yli ton hydrauliikan meteli. Ja toinen sitten, siellä on vaan vähäisesti momenttia tarjolla tuolla sähkömoottorissa, niin vähän jouduttu tekemään erilaisia. Normaalitilanteessa pyöritetään pumppua hiljaa, että saadaan olemaan hiljainen ja sellainen sähkönoloinen tämä auto. Ja sitten kun tarvitaan nopeita liikkeitä, niin me saadaan sieltä lisäkierrokset päälle, jolla se alkaa sitten useampikin liike toimimaan aika jouheasti yhtäaikaisesti. Ja ei siinä silti tuo äänitaso oikeastaan paljon mitään nouse näillä nopeimmilla kierroksilla. Ei se häiritseväksi nouse, että aika laadukkaan oloinen, jos sanoisi niin. Mitäs sitten kun sähköautosta aina puhutaan, niin puhutaan, että mikä on distanssi ja paljon sillä pääsee, niin kun tän ajaa työmaalle, niin kuinka paljon kestää Palfingerilla niin sanotusti yhdellä akulla operoida? Enemmän kuin operaattori jaksaa käyttää. Eli jos olisi raskasta nostotyötä, puhutaan sellaisesta, että tunnissa 40 minuuttia kone liikkuu aivan täysillä liikennopeuksilla ja muuten kettinkiä kiinnitetään, niin 30 tuntia kestää akku. Ja sitten jos puhutaan kevyestä nostokäytöstä, asennuskäytöstä, mihin pääasiassa nosturi on vaan tyhjäkäynnillä, niin jopa 150 tuntia, eli käytännössä kuukauden työpäivät putkeen saisi yhdellä akulla olla. Se ei ole merkitsevä sähkönkuluttaja tuo nosturi, vaan enemmän se, että kun ajetaan työmaalle, niin se vie. Ja sitten jos ollaan työmaalla vaikka just asennusnosturitöissä, niin eikö ton saa lyödä töpselin päähän, niin se lataa samalla? Kyllä, eli siellä kulkee autossa mukana 22 kilowatin laturi, matkalaturi, niin sillä saadaan ladattua enemmän kuin mitä nosturi vie, edes pahimmassa tilanteessa. Eli se lataa koko ajan enemmän kuin käyttää, niin ootteko te keksinyt täällä Volvo ja Palfingerin kanssa niin ikiliikkuja? Tavallaan.
Sä oot tätä tässä kokeillut ja käytellyt toki projektin aikanakin, niin onko siinä eroa, kun ihan nosturikäytössä huomaako verrattuna dieselistä voimansa saavaa? Ei siinä eroa, että nimenomaan tuolla pienillä kierroksilla kun pelataan, niin siellä huomaa, että ihan soppaa ei ole samalla lailla tarjolla kuin dieselissä, mutta sitten kun laitetaan kierroksia enemmän, niin sitten sitä on tarjolla, että sitten ei enää ole mitään eroa dieseliin nosturikäytön kannalta. Eli tosiaan tällaiset täysin sähköautopohjaiset ratkaisut varmaan nosturikäytössä niin tulee jatkossa lisääntyä. Varmasti, että tämä on tulevaisuutta, mutta vielä hieman rauhallisempaa tällä rintamalla. Mutta tää lähtee Powerliftille töihin, niin voidaan sanoa, että tulevaisuus on nyt täällä, että tää on nykyaikaa. Kyllä. Kiitos.